Tällä videolla mä näytän, miten luodaan silmukat villasukkaa varten. Jätetään aluksi langasta semmonen noin metrin mittainen pätkä ja siihen kohtaan aletaan tehdä tämä aloitussilmukka, joka tehdään siten, että laitat kerältä tulevan langanpään tonne alaspäin juoksemaan sormien yli. Sitten kiedot langan tästä ristiin ylitse ja työnnät langanpään kaksinkertaisena tuolta etu- ja keskisormen välistä. Napataan se sieltä ja sitten irrotetaan sormet. Niin näin meillä on tämmöinen tavallinen vetosolmu tässä langassa ja se voidaan kiristää hiukan pienemmäksi. Sitten laitetaan tämä aloitussilmukka 2 sukkapuikon päälle ja kiristetään siihen. 2 puikolle luodaan sen takia, että me saadaan näistä aloitussilmukoista hiukan isompia ja se ensimmäinen kerros on huomattavasti helpompi neuloa. Sitten asetetaan lanka siten, että kerältä tuleva langanpää on etusormen päällä ja tämä irtonainen langanpää on tuolla peukalolla. Ja asento on tällainen, kun aloitetaan silmukoita luomaan. Ja viedään aluksi puikkojen kärjet tuolta peukalon alapuolella olevan langan alta ja tuodaan ne tästä näiden peukalolla olevien lankojen välistä. Sitten puikon kärjet menee etusormelta tulevan langan yli ja nappaa tämän etusormilangan puikoille ja se vedetään tästä peukalolla olevan lenkin lävitse. Sitten voidaan irrottaa peukalo tuosta langasta ja kiristetään tämä syntynyt silmukka tähän puikoille. Oikein hyvin saa kiristää, että tonne alas muodostuu ikään kuin tommonen solmu. Sitten seuraava silmukka samalla tavoin. Eli puikot peukalolla olevan langan alta ja noiden 2 langan välistä. Etusormella olevan langan yli ja tuodaan se lanka, etusormen lanka täältä peukalolla olevan lenkin läpi. Ja sitten irrotetaan peukalo langasta ja kiristetään. Nyt meillä on 3 silmukkaa tässä. Ja näin me jatketaan näiden silmukoiden luomista, kunnes meillä on siinä ohjeessa mainittu silmukkamäärä. Tämän paksusella langalla, mitä mä näitä nyt luon, niin keskimäärin semmoisen naisen jalkaan sopivaan sukkaan luodaan yleensä 48 tai 52 silmukkaa. Niin mä luon tässä nyt 48 silmukkaa ja näytän sitten vielä, miten ne jaetaan puikoille. Nyt kun tullaan tänne lähelle puikon kärkeä ja tila alkaa loppua, niin sitten mä vaan työnnän tätä silmukkasarjaa tänne taaksepäin ja nappaan uudelleen nämä langat tähän otteeseen. Periaatteessa sillä ei ole väliä, kumpi lanka tulee kerältä ja kumpi on tuo alas tai tuo irtonainen langanpää. Tässä vaiheessa niistä silmukoista tulee aivan samanlaisia, mutta koska tämä toista lankaa kuluu enemmän, niin sen takia on tärkeää yleensä, että toi etusormella oleva lanka on se, joka tulee tuolta kerältä, koska muuten saattaa aika herkästi käydä niin, että toi lanka loppuu kesken, toi lyhyempi pää. Se ei riitä, että sit pitäisi olla pidempi toi aloituspätkä tuolla ja sitten sen pituutta on ehkä hiukan vaikea arvioida sit aina, jos me laitetaan se niin päin, että toi etusormella oleva lanka olisi se irtopää. Nyt mä oon luonut tähän 48 silmukkaa ja sitten mä näytän, miten nämä jaetaan puikoille. Ensiksi mä tiivistän nämä silmukat tuollaiseen aika tiiviiseen nippuun vähän tonne lähemmäs puikkojen toista päätä, jotta mä saan napattua täältä tämän toisen puikon pois. Pidän toisesta kiinni ja vedän toisen pois. Nyt huomaatte, että nämä silmukat on huomattavasti löysempi, ne on helpompi neuloa, kun me ollaan ton toisen puikon avulla saatu tänne vähän tilaa. Sitten aletaan täältä eri päästä, kun tuolla on tuo langanpää, niin aloitetaan täältä jakamaan nämä silmukat tasaisesti kaikille puikoille. Eli kun mulla on 48 silmukkaa, niin mä jaan 12 silmukkaa per puikko. Noin. Seuraava puikko, tämä jätetään ihan roikkumaan tänne ja aloitetaan tästä näiden 2 puikon välistä. Siirretään vaan nämä silmukat tänne puikolle. Ja sitten otetaan seuraava.
Jos sulla on semmoinen silmukkamäärä, että se ei mene tasan neljälle jaollisesti, niin sitten kannattaisi laittaa joka toiselle puikolle. Jos on vaikka, että jäisi 2 ylimääräistä, niin joka toiselle puikolle sitten aina 1 ylimääräinen. Että ne olisi mahdollisimman tasaisesti kuitenkin. Ja tässä vielä tarkistat, että tuleeko viimeisellekin puikolle yhtä monta silmukkaa. Joo. Jos nyt huomaisit, että tästä vaikka puuttuu yksi silmukka, niin tässä voi ihan hyvin vielä jatkaa ja luoda tänne 1 ylimääräisen silmukan tässä, tällä 1 puikolla. Mulla nyt oli oikea määrä silmukoita. Sitten me asetetaan nämä puikot ympyräksi. Ja tässä kohtaa katsotaan, ettei tämä aloitus pääse kiertymään, eli nämä silmukoiden pohjukat, nämä ikään kuin nämä solmujonot täällä, niin katso, että ne asettuu tänne 4 puikon niin kuin keskelle niin, ettei mikään puikko kierry siellä, vaan ne on niin kuin tämmöisessä suorassa jonossa keskellä. Ja sitten lähdetään neulomaan siten, että toi lanka tulee täältä viimeiseltä puikolta, oikean puolen puikolta, ja otetaan se etusormen yli ja aloitetaan tänne vasemman puolen puikolle sitten neulomaan sitä sukkaa, mikä siinä ohjeessa sitten onkaan se aloitus. Usein se on joustinneule, joko 1 oikein 1 nurin tai 2 oikein 2 nurin. Sitä lähden tästä neulomaan. Näin.